Nyt uusille käyttäjille 45 päivää ilmaiseksi e- ja äänikirjapalvelu Nextoria koodilla Ivan. Suora linkki tämän videon kuvauskentässä. Kun nyt rekisteröidyt yhteiskäyttöauto Oma käyttäjäksi, saat koodilla Puopolo 20 euroa bonusrahaa Oma Go tilillesi. Syötä koodi rekisteröitymisen yhteydessä. Suora linkki tämän videon kuvauskentässä. No, Hiihtoliitto järjesti heti samana päivänä Ostrobotnialla täällä Helsingissä eduskuntatalon vieressä tiedotustilaisuuden, jossa he ilmoittivat käynnistävänsä tiedotussodan. No, siitä käynnistyi tällainen aika raju turbulenssi tai hurrikaani, joka oikeastaan johti sitten siihen, että mä menetin oman ammattini. Erka, jonka, jonka oikean nimi ei ole Erka, mutta joka tämän sinun kirjasi mukaan esim. esimerkiksi tönäs sua, niin niin ollut hänen kanssa missään tekemisissä? En Eerika. ole ollut missään tekemisistä jälkeen. Oletko ollut kenenkään niiden ihmisten kanssa äästeiden en. toimituksessa, ennen kuin lähdit sieltä? En. Totta kai mä olisin voinut taustottaa sitä juttua sillä tavalla paremmin, että ei suinkaan ollut hiihdossa ensimmäisiä doping -kärryjä. Onko hän edelleenkään tunnustanut mitään tekoja? No mun mielestä ei ole. 21. tammikuuta vuonna 1998 STT julkaisi uutisen, jonka mukaan hiihtäjä Jari Räsäselle oli myyty ampulli synteettistä kasvuhormonia. Tämän uutisen luki radiossa Hans Vesman, mutta tiedot oli hankkinut STTn toimittaja Johanna Aatsalo-Sallinen, nykyisin Johanna Aatsalo. Tämän vuoden alussa Aatsalolta julkaistiin kirja jotka seurasivat uutisen julkistamista. Kirja paljastaa vuosien mittaisen kiristyksen ja painostuksen, sadat tappouhkaukset ja solvaukset. Aatsalon maine loattiin ja hänestä tuli epähenkilö, paitsi omiensa joukossa stt myös valtakunnan pääkirjoituksissa, kolumneissa ja TV-ohjelmissa. Kaksi vuotta uutisen julkistamisen jälkeen, vuonna 2000, Aatsalo ja hänen esimiehensä tuomittiin julkisesta herjauksesta sakkoihin. Kuitenkin lopulta, kymmenen vuotta tuomion jälkeen, vuonna 2012, Aatsalon oikeudenkäynnin avaintodistajat, muun muassa hiihtäjä Jari Räsänen, tuomittiin törkeästä petoksesta. Syy, valehtelu Aatsalon oikeudenkäynnissä. Tänään täällä vieraana Johanna Aatsalo. Kiitos kutsusta. Tervetuloa. Kiitos. Tuota, tämä kirja perustuu sun omiin päiväkirjamerkintöihin. Ja mennään kohta siihen, mutta siis näihin päiväkirjamerkintöihin tarkemmin. Mutta tota, kerro, mitä seurasi? Kuvaile jotenkin niitä tapahtumia, jotka seurasi siitä, kun tämä uutinen julkaistiin silloin 21.1.98. No, siitä käynnistyi tällainen Aika raju turbulenssi tai hurrikaani, joka oikeastaan johti sitten siihen, että mä menetin oman ammattini. Mä olin urheilutoimittaja ja mä jouduin niinku sen jälkeen keksimään itseni täysin uudestaan. Ja tähän aikaan meni 14 vuotta. Ja sitten siihen väliin mahtui aika monta oikeudenkäyntiä. Joo, eli sä oot tosiaan, sun vuoden alusta julkaistiin kirja, johon on koottu sun päiväkirjamerkinnät ja muistelmat niiltä ajoilta. No, Tämä on erittäin tarkkaa kuvausta. Siellä on siis sana tarkasti asioita 25 vuoden takaa erilaisista palavereista ja kaikenlaisista keskusteluista, mitä silloin on käyty. Miksi tota noin, niin sä rupesit pitämään tätä päiväkirjaa? Osasit sä aavistaa vai pidät sä aina tämmöistä päiväkirjaa elämästä vai miten se tuli no, kuvioihin mukaan? No mä oon jonkun verran pitänyt päiväkirjaa ennen tätä ja tämän jälkeenkin niin sanottuna normaaleina aikoina. Mutta ne kaikki tapahtumat, jotka käynnisty juuri sinä päivänä, 21. päivä tammikuuta, niin ne oikeastaan heti otti sellaisen niin kummallisen twistin, että mun oli pakko käsitellä niitä jotenkin muutenkin kuin vaan pitää ne omassa päässään tai puhua sitten jollekin luottoihmisille. Ja, ja mä aloin kirjoittaa sitten niitä ylös päiväkirjaan ja sitten se jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Ja, ja se oli ehkä yksi tapa myös saada purettua omasta päästä se kela, joka kiristyi näiden erilaisten paineiden ja, ja, ja semmoisen niin ahdistavan tunnelman myötä. Niin kun mä kirjoitin ne sitten, välillä mä kirjoitin ihan päivän aikana, välillä mä kirjoitin illalla, välillä mä kirjoitin yölläkin, kun ei saanut nukuttua. Niin siitä oikeastaan sitten syntyi niin kuin ne hyvin autenttiset muistiinpanot näiltä, näiltä ajoilta. Joo. Tämä uutinen tosiaan sen väitteen mukaan Jari Räsänen eli hiihtäjä oli ostanut ampullin tätä synteettistä kasvuhormonia. Ja sitten kun se uutinen julkaistiin, niin silloin hiihtoliiton johdossa oli Esko Aho ja muitakin ihmisiä. Mitä he teki? Mä yritän tässä vielä hakea siis sitä, että kun tuolla on varmasti paljon ihmisiä, tästä on 25 vuotta aikaa, mm, niin mm. siellä on ihmisiä, jotka ehkä hämärästi tämän tietää, mutta ei välttämättä ole koskaan edes kuullut. Niin, niin tota, vielä sitä kaikkea painetta ja myllyä, joka sitä seurasi. No Hiihtoliitto järjesti heti samana päivänä Ostrobotnialla täällä Helsingissä eduskuntatalon vieressä tiedotustilaisuuden, jossa he ilmoittivat käynnistävänsä tiedotussodan tätä uutista vastaan tai Suomen tietotoimistoa vastaan, joka, jo, jossa mä silloin työskentelin toimintaan. on suoraan tän ääneen, vaan, että käynyt sitä joo, joo, jo, kyllä. Julkistettiin tiedotussota ja sitten sodan käynnissähän keinot on sitten hyvin aggressiivisia ja rajuja. Ja mulle itselleni on jäänyt erittäin hyvin mieleen se, kun Hiihtoliiton silloinen toimitusjohtaja Esa Klinga sanoi, että, että tämä uutinen on, on niin kuin tämän toimittajan vilkkaan mielikuvituksen tuotosta. Ja tämä on kuin parhaimmasta salapoliisidekkarista. Mm. Eli jos ajattelee, että mä olin silloin STTssä töissä, joka oli, jota pidettiin silloin vuonna 1998 tämmöisenä virallisena uutistoimistona, josta usein lähti tämmöisiä virallistyyppisiä uutisia, joiden lähteenä käytettiin sitten viranomaisten lähettämiä tiedotteita tai poliisikierroksia tai tämmöisiä virallisia ministeriöiden asioita ja muita. Ja, ja sieltä ei oltu totuttu siihen että tehdään omia niin sanottuja skuuppeja, eli tämmöisiä jymyuutisia, niin se lisää sitä kierrettä sitten vielä. Mutta jos ajattelee, että, että silloin sen Suomen ykköslajeihin kuuluva järjestön johtaja sanoo, että, että tämä olisi niin kuin täysin mun mielikuvituksen tuotetta ja se olisi mennyt meidän uutispäällikön ja toimituspäällikköön ja vielä päätoimittajankin niin kuin valvovan katseen ja seulan läpi, niin se oli mun mielestä aika mielikuvituksellista. Eli tässä Hiihtoliitto siis myöhemmin tietenkin selvisi, että nämä tiedot pitävät paikkansa, mutta Hiihtoliitto teki tässä suoraan sen johtopäätöksen, että se on valhetta. Millä perusteella he näin siihen suhtautuivat? Eikä esimerkiksi niin, että okei, hei, selvitetään, mistä tässä on kysymys. Juuri näin. Näin mä itse ajattelin, että kun me kerrotaan tämä uutinen, niin jos siellä olisi ollut niin kuin aitoa, syvää johtajuutta ja semmoista edistyksellistä johtajuutta, niin he olisivat ilman muuta lähtenyt selvittämään, että mikä, mitä meillä täällä tapahtuu. Mm. Mehän oltiin siinä, siinä tilanteessa, että me kerrottiin silloin vain yksi osa tätä myöhemmin tietämämme syvää dopingkulttuuria, joka oli lähtenyt liikkeelle jo vuonna 1993. Ja, ja tota, he halusivat dementoida tämän uutisen sillä tavalla, että dementoidaan tämä toimittaja. Eli isketään siihen toimittajaan, koska mä olin silloin, mä olin kerta väärä sukupuolta, väärä ihminen, mulla oli vääräväriset hiukset, mä olin liian nuori ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli dementoidaan se uutisen viestin tuoja ja, ja ikään kuin hajotetaan hänet, mm. niin silloin sillä uutisellakaan ei voi olla minkäänlaista uskottavuutta. Ilmoitti, että he tekevät tämmöiset omat selvityksensä, joille annettiin aikaa, todennäköisesti semmoinen vaja vuorokausi. Ja sitten sen jälkeen he oli täysin varmoja asiastaan, että tämä uutinen on ihan valetta. Niin mä ymmärrän tämän, että sua kohtaan hyökättiin siis ikään kuin, ää, mitä mä sanoisin, epäkelpuutetaan. Se tehdään kelvottomaksi, mm, se mikä mm. kyetään. Eli tässä tapauksessa olit sinä. Jos olisit ollut vanhempi mies, sanotaan 55-vuotias miestoimittaja, se olisi ollut niin helppoa varmaankaan, mutta sitten oltaisiin, mä uskoisin, että oltaisiin isketty johonkin muuhun. Mitä töytyy jollain toisella tavalla se uutinen? Joo, tämä on, on, mun mielestä herkullinen tämmöinen analyysi, pohdintapaikka, että mitäpä olisi sitten tapahtunut, jos, jostain tämän uutisen olisikin tehnyt esimerkiksi ajankohtaistoimituksessa työskentelevä uutistoimittaja tai politiikan toimittaja, ja, ja, hän olisi ollut sukupuoleltaan mies ja mua ehkä 20 vuotta vanhempi. Mm. No, joka tapauksessa tästä siis käynnistetään aivan käsittämätön myllystä, siis kaikissa tiedotusvälineissä, sehän eteni lopulta siis oikeuteen ja sait sitä myös tuomion, mutta sä irtisanouduit sitten STTltä loppujen lopuksi tämän, kuinka kauan se muuten meni tästä, että kun sä mä, irtisanouduit sieltä? Joo, mä lähdin STTltä sitten 2000 talvella. Joo, eli pari vuotta. Pari vuotta, joo. miksi sä irtisanouduit? No meillä oli silloin syksyllä 2000 tuli hovioikeuden tuomio tästä tämän ensimmäisen käräjäoikeuden tuomion jälkeen, jonka jälkeen tota, käräjäoikeudessa me saatiin ehdolliset vankeustuomiot ja oliko se neljä ja puolen miljoonan markan vahingonkorvaukset. Hovioikeudessa tuomio muuttui sakkotuomioksi ja sitten nämä vahingonkorvaukset laski merkittävästi. Ja mä olin siinä vaiheessa, mä työskentelin STTn uutistoimituksessa kotimaan uutisdeskissä tämmöisessä säännöllisen epäsäännöllisesti jatkuvassa yövuoro Työskentelyssä. Eli, eli mä tein päivävuoroja, iltavuoroja, yövuoroja. Ja tämän jupakan aiheuttama stressi oli aiheuttanut sitten mulle tavallaan sen, että, että mä en pystynyt enää nukkumaan yövuorojen jälkeen riittävästi. Ja sitten mulla oli pieni lapsi kotona. Ja sitten mulle tarjottiin mahdollisuutta lähteä mukaan tämmöiseen teknologia-alan viestintäyritykseen, jota oltiin perustamassa. Ja mä ajattelin, että mä tarvitsen jonkun uuden alun nyt tähän mun oman elämään, että mä pääsen tavallaan tämmöiseen vähän niin kuin neljään tyyppiseen päivätyöhön, vaikka mä rakastin sitä uutistyötä ja mulla oli mahtava työyhteisö sitten. Laineet oli STT sisälläkin rauhoittuneet, mutta ihan oman terveyden takia niin mä ajattelin, että mun on ehkä parempi nyt siirtyä kokeilemaan jotain ihan uutta. Niin. Mitä kaikkea sun omalle elämälle? Tämä irtisanoutuminen oli yksi asia, mikä, mikä sulle tästä seurasi. Mutta mitä kaikkea muuta? Mä tiedän, että sä oot käynyt terapiassa sen takia ja menetit työunesi ja niin edelleen. Mitä sun elämälle tapahtuu? No mun elämälle tapahtui sellaista, että mä jouduin valtavan semmoisen jättimankelin äh, mankeloimaksi. Ja ensimmäisenä se aiheutti tietenkin tämmöisiä akuutteja stressireaktioita, että verenpaineet vähän nousi ja yöunet lähti. Ja, ja, ja vaikka mä yritin kovasti niin kuin suojautua tavallaan siltä julkiselta kivitykseltä, joka joka tuli aika voimakkaasti sekä tietenkin näiden hiihtoliittolaisten toimesta, mutta myös median kollegojen, muiden toimittajien toimesta, niin kyllä se aiheutti sitten sen, että, että vaikka piti hirveän tarkasti huolta siitä, että, että se, mitä nämä muut ihmiset sanoo musta, että se ei ole totta, niin kyllä ne kivet niin kuin satutti, ne aiheutti jonkun verran niin kuin kolhuja ja kuhmuja. Ja, ja silloin alkaa myös epäillä sitä, että voinko mä ikinä enää olla toimittajan työssä. Että et jos, jos niin tämä kuulostaa nyt liiottelut, mutta silloin se oli aika paljon nimenomaan totta. Että jos koko Suomi ajattelee, että mä oon täysin kelvoton tekemään tätä työtä, niin mun pitää keksiä itseni uudestaan. Mä menetin mun rakastamani työn urheilutoimittajana, siirryin sitten tämmöiseen niin kotimaan uutistoimittajan työhön. Ja, ja sitten tietenkin ihan nämä fyysiset, Oireet. Mä kävin kriisipsykologilla keskustelemassa niistä paineista, jota esimerkiksi se aiheutti, että oma naama oli iltauutisten pääuutislähetyksessä jatkuvasti, jatkuvasti paikalla ja mua luonnehdittiin itselleni hyvin negatiivisilla tavoilla ja Miten? nimenomaan sitä ammattitaitoa, että uutinen oli tehty hutiloiden ja, ja tämä on tämmöinen tyttönen, joka tässä oli ja sitten tähän kehiteltiin kaikenlaisia salaliittoja, että mulla olisi ollut kuuma romanssi meidän päätoimittajan kanssa ja päätoimittaja olisi sitten syöttänyt mulle tämmöisen uutisen edistääkseni mun uraa ja kaikenlaisia todella outoja väitteitä siitä, miten tämä uutinen oli tehty ja, ja mitä nämä lähteet oli ja, ja olinko antanut lähdesuojan liian helposti ja oliko nämä rosvoja rikollisia, jolle mä olin sit antanut lähdesuojan ja, ja, se niin kuin hajotettiin se koko, koko uutinen ja siinä samalla yritettiin hajottaa myös minut. No sitten kun se stressi oli kestänyt riittävän kauan, tarpeeksi monta vuotta, niin, niin sitten siinä seurauksena se kroonistuu. Eli, eli sitten voi, niin kuin munkin tapauksessa, niin mä sain sellaisen autoimmuunisairauden, kun tavallaan oma keho alkaa taistelemaan sua itseään vastaan kovien paineiden ja stressin seurauksena. Ja, Minkä ja, sä sait? No, mulla oli tämmöisiä reumatyyppisiä oireita aika paljon. Oli kummallisia, vaikeita silmätulehduksia ja, ja kovia päänsärkyjä ja niskat jumitti niin paljon, että Päät alkoi niin särkeä, särkeä, niin paljon, että tuntui, että pää hajoo. ja, ja verenpaineet nousi. Ja, ja tietenkin se on myös aika depressiivistä, se ei ole mitenkään mukavaa, kun se jatkuu pidemmän aikaa. Et sitä joutui niin kun aika paljon keskittymään siihen omasta itsestä huolehtimiseen ja siihen, että ei usko sitä kaikkea, mitä, mitä susta sanotaan. Ja ettei vaan alla puhu itselleen negatiivisesti semmoista omaa sisäistä puhetta, että sä et osaa mitään ja sä oot kelvoton ja sä oot kerta kaikkiaan hutiloiva. Ja kaiken lisäksi vielä aika tyhmä. Ee, joo, kyllä. Tota tämä. <coughs> Tämä, äh, jos mennään journalismipuoleen tässä, niin äh, sullahan tässä jutussa oli useita lähteitä. Kyllä. Et edelleenkään ole niitä paljastanut. Mm. Äh, ja sitten sanot tässä kirjassakin moneen kertaan, että totuus on sinun puolellasi ja olit vakuuttunut siitä, että, että kaikki on oikein. Mutta siihen aikaan tätä uutista syytettiin, just niin kuin sanotkin, hutiloimisesta, keskeneräisyydestä. Esimerkiksi silloinen kollegasi Anne Hyvönen Muistatko tämmöisen tyypin? Kyllä, Joo. kyllä. Niin tota, Hän sanoo näin, tässä on suora sitaatti Turun Sanomista. Juttu oli keskeneräinen, tämä on siis hänen, hänen puhettaan nyt tältä vuodelta. Eli Joo. kun tämä on julkaistu, tämä sun kirja, niin häntä haastateltiin Turun Sanomiin. Hän Joo. sanoo näin. Juttu oli keskeneräinen ja julkaistu liian aikaisin. Dopingin käyttöä emme epäilleet, mutta jutun toteutus ei ollut hyvää tutkivaa journalismia. Hyvönen sanoo STTlle. Mitä sä oot itse mieltä tämän jutun ö, journalistisesta laadusta, nyt näin niin jälkikäteen ajateltuna? No tämmöinen jälkiviisaushan on viisaudesta jaloin ja myös hirveän helppoa. Ö, totta kai mä olisin voinut taustottaa sitä juttua sillä tavalla paremmin, että ei suinkaan ollut hiihdossa ensimmäisiä doping vaan että niitä oli tapahtunut myös aikaisemminkin. Mun mielestä siinä jutussa kerrottiin kuitenkin se, mitä oli tapahtunut olennaisilta osin. Ja en mä oikeastaan tiedä. Varmaan mä sitten taustottaisin sitä vielä tarkemmin. Hyvänenkään ei ollut mukana tässä jutuntekoprosessissa. Ja ja ehkä niin kuin mielenkiintoisinta on se, että ihmisillä on hirveän paljon mielipiteitä siitä, miten tämä juttu on tehty, mutta he ei ole oikein malttaneet kuunnella sitä, mitä mä olen siitä kertonut. Ja tämä liittyy nimenomaan sitten koko tämän tapauksen tavallaan siihen yleiseen narratiiviin, että mä oon aika monen kertaan oikeudessa ja sen jälkeenkin niin kertonut, miten tämä juttu on lähdetty tekemään. Ja mulla on kaaviokuvat ja kaikki siitä, mutta kollegat eivät ole hirveästi perehtyneet siihen. Ne eivät niin kuin tavallaan, tämän uutisen tietynlainen mahdottomuus on ehkä lyönyt heillä läpi sillä tavalla, että he kyllä pysty suhtautumaan niin kuin tavallaan siihen, mitä minä kerron siitä, miten se uutinen on tehty. Niin he eivät hyväksy sitä. Ja en, mä, en mä tiedä, miten niin kuin tutkivassa journalismissa tämä olisi voitu Tehdään jollain toisella tavalla. Et mulla on, niin, mulla on niin kuin hyvin tarkat kuviot siitä, miten tämä meidän uutisen tapahtumat oli kulkenut, minkälaiset ihmiset siinä oli mukana, mistä tämä ampulli oli tullut. Mutta koska se dementointi jo silloin oli niin voimakas, niin nyt on hirveän helppo edelleen heittää näitä väitteitä, että se olisi niin kuin hutiloiden tehty. Ei se ollut hutiloiden tehty. Sen taustalla oli vankkaa selvitys ja tutkimustyötä, jota mä tein puoli vuotta. Mutta me tullaan taas tähän näin, että, että mua ei edelleenkään uskota. Niin. Ja sitten tällaiset erilaiset journalistit, jotka ei ole minulta itseltään kysynyt yhtään mitään tästä prosessista, niin esittää näitä väitteitä. Ja sitten mä voin kysyä sitä, että onko se hyvää journalismia. Äh, luuletko, että jos tämä juttu olisi tehty jotenkin toisin? leikitään, että siellä olisi ollut vaikka lähteet omilla nimillään, niin olisiko tämmöinen hulabalo voitu välttää? No mä luulen, että se olisi ollut ihan toinen juttu siinä tapauksessa, että jos lähteet olisivat tulleet omilla nimillään julkisuuteen, niin ihan varmasti se olisi lähtenyt ihan toisille, toisille radoille tai toisille laduille tai teille. Ja siitä olisi varmasti ollut kyllä omat seurauksensa heidän omassa työssään ja ehkä siviilipuolellakin, kun me tiedetään nyt, mitä kaikkea silloin tapahtui kaikki ne tappoja räjäytysuhkauksineen ja, ja väkivallan fantasioineen, jota, jota sitten me saatiin tästä uutisesta palautteena. Ja mun mielestä se on aika kohtuutonkin vaatimus, jos me ajatellaan, että esimerkiksi politiikan tai yrityselämän puolelta, kun tehdään suuria paljastuksia, niin hyvin harvoin siellä niin kuin huudetaan sitten, isoilla kirjaimilla sen perään, että kuka tämän on kertonut, kuka tämän on kertonut, kerro nyt kuka tämän on kertonut, niin sitten se on mukamassa uskottavampaa, vaikka se toimittaja onkin tehnyt sitten paljastushuutisen taustalle oman selvitystyönsä. Eli, eli urheilus ei oltu totuttu tällaiseen tapaan. Ja, ja, niin kuin me tiedetään sitten esimerkiksi meidän käräjäoikeuden oikeiden käynnin aikana, niin meidän tärkeitä todistajia uhkailtiin heidän terveyttään, ja elämänsä uhattiin hyvin niin kuin krouveilla tavoilla, ampumisella ja, ja muilla, ja he aidosti alkoivat pelätä oman terveytensä puolesta. Ja eihän meillä ollut minkäänlaisia keinoja niin kuin suojella heitä, eikä oikein meidän oikeusjärjestelmälläkään silloin ollut, ollut mahdollisuuksia suojata heitä. Niin joo, varmasti olisi tullut erilaisia seurauksia. Voi olla, että uutinen olisi jatkanut elämänsä vähän eri tavalla. Mutta siitä olisi varmaan tullut myös heille aika, aika mahdollisesti raakojakin seurauksia. Yrititkö taivutella taiputella näitä lähteitä tulemaan julki omalla nimellään? No kyllä mä tiesin niin kuin heti alusta saakka, tavallaan kun mä lähdin sitten selvittämään sitä, että kun mä ensin kuulin niin kuin ensimmäisen vinkin tästä asiasta ja sitten lähdin selvittämään, niin mä ymmärsin kyllä aika nopeasti, että tämä on nyt semmoinen asia, että, että he eivät voi omalla nimellään tätä asiaa kertoa. Niin. Tässä ö, siis ymmärrän, ymmärrän tämän, ja se on todellakin tietysti journalismin kannalta tärkeää, että pitää pystyä käyttämään myös nimettömiä lähteitä toisinaan, mutta se tietenkin antaa sen mahdollisuuden. Siis jos jos joku on epärehellinen toimittaja, niin hän voi väittää, että hänellä tämmöisiä lähteitä on, ja, ja niitä mm. on paljastunutkin sellaisia Joo, tapauksia. Kyllä, kyllä. Itse asiassa Saksassa vähän aikaa sitten aika isokin tämmöinen keissi tuli jo. julki. Ja, mutta joka tapauksessa tästä sitten seurasi tämmöistä tiettyä todistelua, että joudutte ikään kuin todistelemaan, että nämä pitävät paikkansa. Ja yksi osa tätä todistelua sitten jälkikäteen, mikä seurasi, oli tämä ampullin esittely. Eli sähän sait tämän ampullin itse STT-toimituksen semmoisella hämäräperäisillä salaisilla tavoilla. Ja sitten sun esimies ää, STTltä julkisti tämän ampullin urheiluruudussa. Ja mulle jäi epäselväksi, että mitä se ampulli siis todistaa. Mik, mik, miksi se oli niin merkittävä osa sitä? No meillä oli se ajatus, se hämäräperäinen ja kummallinen ampullin minulle toimitustapa oli itse asiassa meidän STT-urheilutoimituksessa ihan tyypillinen aineiston sisääntulotapa. Eli kun me oltiin ensimmäisessä kerroksessa ja, ja meillä oli ikkunat kadulle päin, niin ihan. ihan Siis silloin tuotiin materiaaleja, eli papereita ja tuloksia ja muita ikkunan kautta. Joo. Eli me saatiin toimituksesta avattua ikkuna kadulle, ja siellä oli sitten joku avustaja, joka muu antoi sitten meille faksin tai jotain tuloksia tai jotain muuta. Se oli meille ihan normaalia. Ja nyt tässä tapauksessa myös se ampulli tuli sen ikkunan kautta kirjekuoressa. kirjekuoressa. Ja, ja, tota, ja sitten kun se tuli ja se mulle toimitettiin, niin mä annoin sen päätoimittajalle, ja joka pisti sen ensin kassakaappiin ja, ja sitten, sitten, päätoimittaja päätti, että koska hänet oli kutsuttu urheiluruudun suoraan lähetykseen, niin hän, hän ottaa sen ampulin sinne mukaan ja, ja, sitten tässä lähetyksessä, josta löytyy muuten ihan videokin vielä Yle Areenasta, niin, niin hän näytti, minkälainen ampuli se on. Ja, ja me uskottiin sillä tavalla, että me voidaan Näyttää kaikille kansalle, että tällainen se oli se ampuli, joka, joka hänelle toimitettiin ja, ja tämä on peräisin sieltä Hudingen sairaalasta Ruotsista. Sieltä varastettiin kasvuhormonia ja tämä oli yksi niistä ampulleista samanlainen, joka oli sitten uutisen mukaan toimitettu hiihtäjälle. Niin, mä ymmär, ymmärsin tämän, mutta, mutta mä en ymmärtänyt edelleenkään sitä, että miksi se todistaisi tämän uutisen todenperäisyyttä, koska kyllähän no, semmoisen ampulin niin. voi saada kuka hyvänsä. No sen voi, sen voi saada kuka hyvänsä, niitä nyt ei silloin ollut ihan hirveästi markkinoilla, että se todettakoon tässä myöskin, että ne ei nyt ollut ihan niinku yleistä kauppatavaraa mm. ja ne oli valtavan kalliita. Ja, ja tota, Me ajateltiin sitä, että me halutaan niinku näyttää, että tällainen se oli, niin. että, että se ampuli ei ollut mikään niinku päästä keksitty juttu. Kyllä. No ö, sitten yksi osa, joka tähän liittyy, siis t t välillä kun kuuntelin, mä siis kuuntelin äänikirjana tämän sun kirjan, niin, niin mulla siis savu nousi korvista, kun mä kuuntelin sitä, m miten toimittajat reagoi tähän. Siellä on esimerkiksi kuvaus ö, teidän STTn toimituspalaverista, jossa oli siis joitakin ihmisiä muutamia läsnä ja siellä sulle raivottiin ja huudettiin, että Jumala ota nimiä pöytään nyt ja he yritti siis murtaa sun lähdesuojaa toiset toimittajat tai siis sinun lähteesi suojaa. Ja, ja tota, e, Mutta sitten sä kuvaat siinä sillä tavalla, että ö, e, nyt kun mä etsin sen täältä. E, eli suova, te, teillä oli siis palaveri siellä, jonka seurauksena kävi niin, että ihminen jota kutsut Eerikaksi tämä on eri, eri nimi kuin mitä oikeasti niin Joo. lähti pois sieltä ja tönäsi ohimennessään ja nyt sitten tota Tämä jo aikaisemmin viitattu Hyvönen, hän sanoo, että hän ei tämmöistä muista ja että kollegat eivät olleet Aatsaloa vastaan tai irtisanoutuneet jutusta. Eli nyt puhun tästä Hyvösestä sinun kollegasta, joka oli silloin siellä mukana näissä kuvioissa. Niin hän, hän ei ollut tässä palaverissa. Hän ei ollut siinä palaverissa, mutta hän kiistää sen, että, että sun kollegat olisi ollut, olleet sinua vastaan mitenkään erityisesti. Tämä oli siis jälleen Turun Sanomien jutusta, STTlle annetusta jutusta, niin ö, valehteleeko Hyvönen tässä? No en mä usko, että hän valehtelee. Hän kertoo omista tuntemuksistaan ja, ja omien kokemustensa kautta. Ja sillä taas ei ole sitten mitään tekemistä sen, sen kanssa, mitä mä oon siellä kokenut ja tuntenut. Hmm. Ja hän ei ollut tässä mainitsemassasi palaverissa ollenkaan edes paikalla. Se oli meidän urheilutoimituksen oma palaveri. Ja, ja tota, Tähän liittyy niin paljon isoja tunteita ja loukkaantumisia, loukkaantumisia niin kuin tavallaan siellä talon sisällä, ja, ja varmasti kaikki muutkin kokivat jonkinlaista stressireaktioa ja ihmiset joutuivat sairauslomalle mm. tämän uutisen, uutisoinnin takia. Niin, niin Ne muistot varmasti voi olla, ne ei ehkä ole ihan niin tarkkoja sitten, kuin mitä mä olen omaan päiväkirjaani kirjoittanut. Ää, kyllä mä se koin aika voimakkaasti, että Ensinnäkin oma urheilutoimitus kääntyi täysin mua vastaan ja se henkilöityi minuun. Ja, ja sitten oikeastaan viimeistään siinä vaiheessa, kun STTn oma ammattiyhdistysosasto irtisanoutuu tästä uutisesta, niin, niin oikeasti jos me ajatellaan, niin kyllä se niin kuin on aika kova teko sitten, että ei ollakaan niin kuin kollegan takana ja tukemassa sitä niin kyllä se, kyllä se nyt aika, aika, lailla oli sellaista, että mut jätettiin aika yksin. Että, että meillä oli stt ihan muutama mun erittäin korkealle arvostettu toimittaja, jotka, jotka, oli mun tukena. Ja he teki sen hiljaisesti, juuri koska tämä paine muilta toimittajilta oli aika kova. Ja se suhtautuminen oli vähintään puoli aggressiivista. Se ei varmasti kohdistunut muuhun niin sellaisena ihmisenä, jonkalaisena mä olin. Mutta kyllä se kuitenkin henkilöity minuun ja päätoimittajan aika voimakkaasti. Ja varmasti päätoimittajakanto niin kuin suurimman paineen siitä, mutta se, että, että niin moni käänsi selkänsä mulle, niin kyllä se nyt oli aika henkilökohtaista. Että ei kukaan tullut sanomaan näistäkään ihmisistä, että koita kestää ja, ja, ja tsemppii sulle, että toivottavasti kaikki kääntyy parhain päin vielä. Eivät he näin tehneet, niin kyllä se on silloin aika henkilökohtaista. Ja Tämä on tämmöistä, mä ajattelen, että tämä on tämmöistä niin kuin jälkikäteen selittelyä ja, ja, ehkä jotkut saattaa kokea huonoa omaa tuntoakin sitten sen suhteen, kun tavallaan näin vähän pidemmän aikaa on kulunut ja me katsotaan näitä tapahtumia, niin ne kaikki tapahtumat näyttäytyy niin kuin vielä absurdeimpana kuin mitä ne silloin oli. Että mä olin silloin siellä myrskyn silmässä ja, ja mua kivitettiin ja mankeloitiin eri suunnilta, niin kyllä mä itse olisin toiminut varmasti kollegaa kohtaan aika lailla toisella tavalla kuin he. Öö, joo. Ootko sä tämä Erika, jonka, jonka oikean nimissä se ole Erika, mutta joka tämän sinun kirjasi mukaan esimerkiksi tönäs sua, niin ootko ollut hänen kanssa missään tekemisissä? En he. ole ollut joo. missään tekemisissä tämän jälkeen. Ootko ollut kenenkään niiden ihmisten kanssa stt toimituksessa, ennen kuin lähdit sieltä? En. He ei en. Ole ottanut sun koskaan mitään yhteyttä? Ei. Oikein. Ei. Ah. Ja mähän siirryin tämän tapauksen jälkeen hyvin nopeasti. Kävi selväksi, että mä en voi enää fyysisesti edes olla siellä urheilutoimituksessa. Se ei, ollut niin kuin, se ei varmasti ollut niin kuin kenenkään henkiselle terveydelle hyvä paikka silloin. Ja, ja, mä siirryin tekemään sitten tavallaan tämän juttuun liittyvää, niin kuin tuossa kirjassakin kerrotaan, kaikenlaisia lisä, lisätietojen hakemisia ja varmistuksia ja tsekkauksia. Mitä, mitä alkoi samaan aikaan myös tulvimaan, eli tavallaan kun meillä oli se meidän oma uutinen, ja sitten kun se julkistettiin, niin sitten sen jälkeen alkoi tulvi lisää kaikkia vinkkejä, joten sitten mä keskityin vielä siihen, että no katsotaan nyt nämä kaikki muutkin langanpätkät, mitkä tässä meille niin kuin syntyy, ja, ja sen jälkeen niin en ole, en ole tavannut omia urheilutoimituksen kollegoja, niin vaikka työskentelin sitten pari kerrosta ylempänä vielä varsin pitkäänkin, mm. Täällä, täällä, on siis käsittämättömiä tarinoita journalismista siinä mielessä, että esimerkiksi käy ilmi, että siihen aikaan Ylellä oli toimittajina ihmisiä, jotka oli samaan aikaan Hiihtoliiton viestinnässä töissä. Että siis he on yhtä viestintävaliokunnassa, He aika... olivat viestintä niin, kun, he oli niin kun rakentamassa ja kehittämässä hiihtoliiton viestinnällistä strategiaa ja miten siellä toimitaan. Miten tämä on, miksei, mik, miten täm, eikö he, siis että miksei kukaan kiinnitä tämmöiseen ihmeelliseen ristiriitaan, se on vähän, vähän sama kuin poliitikko olisi jo toimittajana jossakin. No älä muuta sano, älä muuta sano, sehän on journalistisesti aivan, kehi, niinku aivan kestämätöntä, että et samaan aikaan sä oot, sä oot kadun toisella puolella yleensä toimittajana ja teet juttuja hiihtoliitosta niin. ja sitten... Seuraavana iltana sä saatat istua siellä valiokunnan kokouksessa ja miettiä, että minkälaisilla strategioilla me edistetään tätä hihdon näkyvyyttä mediassa. Niin. Ja miten sitä markkinoidaan. se oli kaikille täysin ok. Se oli ihan ok silloin. En minä tiedä, olivatko he siellä esimiestensä, esihenkilöiden luvalla vai ei, mutta, mutta se tuntuu olevan vähän niin kuin maantapa. että muistaakseni tuossa puoli seiskassa olit Ylellä siis vieraana siinä ohjelmassa, niin sanoit siinä, että sä uskot, että journalismi on nykyisin Tietyllä tavalla laadukkaampaa. Millä perusteella sä näin ajattelet? No mä luulen, että tällaiset ylilyönnit, mitä me silloin nähtiin, niin ei olisi enää uskottavia tai mahdollisia, vaikka kyllähän niitä silti edelleen on. Niin. On eri lajiliittojen puolella, että siellä on tämmöisiä omia luottotoimittajia. Ja, ja toisaalta sitten yksi ongelmakenttä on tietenkin sit se, että, että on paljon tämmöisiä vakituisia avustajia tai freelancereita, jotka saattaa sitten toisena päivänä tehdä töitä jollekin, jollekin tota, vaikka lajiliitolle ja, ja sitten toisena päivänä he onkin sitten studiossa lähetyksen ohjaimissa tai kirjoittaa tästä samasta asiasta. Tietenkin se on, he ovat freelancereita, heidän pitää elantonsa jostain ansaita, niin se on ehkä ongelmallista, että se on vaikea niin kuin tehdä niitä valintoja sitten, kun kyse on omasta elannosta. Niin. Okei, mennään näihin tota oikeuden tuomioihin, jota <coughs> siinä lopulta sitten lopultahan seurasi käynti hiihtoliitto, siihen aikaan sitä kutsuttiin herjaukseksi, se on nykyisin kunnianloukkauslaissa tämä rikoslaissa tämä pykälä, mutta se oli herjaus, ja te, te saitte siis, vuonna, oliko se vuonna 1999 se oikeuden, Eiku 2000, Joo, 99 oli. oli käräjäoikeuden ensimmäinen istunto, se oli tuossa kesäkuussa suunnilleen. Joo, no, eli te kesäkuus. saitte silloin törkeästä herjaamisesta tuomion, joka sitten, Hovioikeudessa myöhemmin tämä tuomio säilyi, mutta korvauksia pienennettiin. Joo, ja tuomio to siis keventyi. Mehän saatiin käräjäoikeudessa ehdolliset vankeustuomiot tästä törkeästä herjauksesta, ja sitten hovioikeudessa ne muuttu pelkästään sakkotuomioiksi. Joo, mutta tämä itse, itse rikos sinänsä pysyi. Rikos pysyi, Joo. kyllä. Ö, olisit, olisiko voinut, olisitko voinut välttää tämän ö, herjaustuomion tai kunnianlokkaustuomion, jos, olis, jos olisit paljastanut lähteet? No todennäköisesti. Niin. Mm. Tahdittiinko sitä siellä? Tuliko se esiin no, mitenkään oikeudessa? No kyllä, siellä käräoikeudessa yritettiin sitä lähde suojaa murtaa tavalla tai toisella, joko vastapuolen asianajajien toimesta tai välittömästi ennen tätä, tätä käräoikeuden käsittelyä. Ja, ja jossain kohtaa puhuttiin jopa sellaisistakin, että, että jos joku todistaja ei suostu kertomaan, keneltä hän on nämä tietonsa saanut, niin pistetään sitten, otetaan kiinni, laitetaan sitten vankilaa istumaan niin pitkäksi aikaa, kun on valmis kertomaan. Eli kyllähän siinä on kyseessä sitten lähdesuojan murtaminen tavalla tai toisella. Kun sitten media nosti siitä jonkun verran meteliä, niin se vähän rauhoittu, Onneksi, että et sentään se tajuttiin, tajuttiin sitten niin kuin torpata. Koska sitten siinä tapauksessa, että mä että en olisi sitä omaa lähdesuojaani murtanut, enkä, enkä aio tänä päivänäkään vielä murtaa, niin ymmärettiin ymmärrettiin ehkä se, että, että, jos tässä tapauksessa, joka on niin kuin elämän ja maailman tärkeyden mittakaavassa hyvin pieni asia, kyse oli niin kuin onnettoman hiihtäjän dopingaineiden hankinnasta ja siitä, että jonkun liiton johtotahot kiinnostuu tästä aineesta, niin sehän on niin kuin meidän yhteiskunnan ja elämän mittakaavassa aivan niin kuin kärpäsen kokoinen asia, hyvin pieni asia. Mutta jos tämä lähdesuoja olisi murrettu, niin kuka sen jälkeen yhteiskunnallisesti oikeasti merkittävissä asioissa uskaltaisi tehdä epäkohdista minkälaisia paljastuksia tai avauksia, jos ei voisi olla varma siitä, että toimittajan voi sataprosenttisesti luottaa. Mikä, tämä, mikä, oli Hiihtoliiton motiivi pyrkiä murtamaan sitä lähdesuojaa, koska heidän kannaltahan tässä oikeudenkäynnissä oli edullista nimenomaan se, että sitä ei murreta? Sitä kautta sulle tuomio siitä tuli ja STTlle, tai siis päätoimittajalle. Mä luulen, että se oli tällaista juridista peliä, että haluttiin vaan ihan lisätä sitä painetta. Ja, ja itselläni oli sellainen tunne koko ajan, että, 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 että mua haluttiin niinku paineistaa mahdollisimman paljon, jotta mä olisin jotenkin niinku murtunut näiden paineiden keskellä. Ja ehkä sitä kautta ajateltiin, että no sit se alkaa itkeä siellä ja alkaa puhua ohi suunsa tai jotain muuta tällaista. Mutta näinhän ei siis tapahtunut. Niin. No sitten vuonna 2000, eli saitte tuomion tästä vuonna 1999, hovioikeudessa myöhemmin vuonna 2000, ja se siitä, si siinähän mielettömät sä sait siis tämän sakkorangaistuksen, ja sitten määrättiin, oliko se 2,4 miljoonaa korvauksia Joo, mutta ne laski ne korvaukset hovioikeudessa. Joo. Joo, kyllä. Mutta sitten vuonna 2001 paljastui tämä Lahden kisoissa tämä hemoheskandaali, eli sieltä Tuota, huoltoasemalta löytyi se kuuluisa kassi ja kaikkea muuta. Ää, miten se muutti? Mitä te niin merkitystä sillä oli tämän sun suhteen? No sillä oli sellainen merkitys oikeastaan, mikä me myöhemmin ihan oikeudessa todistettavasti ää, myöskin todettiin, että et sam, niin pakko sanoa tähän kohtaan se, että samaan aikaan kun me käytiin hovioikeudessa, hovioikeudessa käsiteltiin tätä käräjäoikeuden tuomiota, ää, Silloin 2000 syksyllä. Samaan aikaan Hiihtoliiton päävalmentaja Salakuljetti Suomeen hormonivalmisteita meidän oikeudenkäynnin aikana. Mm. Ja hän oli siellä sitten oikeudessa kuitenkin kertomassa, että hän ei tiedä näistä asioista yhtään mitään. Tämä on niin kuin se lähtötilanne. No sitten tapahtui nämä Lahden tapahtumat ja, ja sitten tapahtui tämä laukun löytyminen Alatikkurilan selliltä, niin se käynnisti yhden pienen tutkintahaaran siinä, että mitä tässä on oikeasti tapahtunut. Ja, ja silloin kävi ilmi, että, että tämä päävalmentaja oli salakuljettanut näitä aineita ja hän sai siitä ensimmäisen tuomion. Se oli niinku ensimmäinen, se oli niinku alkusoittoa sille, että mä oon koko ajan kuvailu, että tämä on ollut semmoinen valtavan kokoinen laiva, joka kääntyy niin pikkuhiljaa ahtaassa paikassa. Ja silloin me saatiin niinku se laiva kääntymään pikkasen jo enemmän tähän suuntaan. Myöhemmin sitten käynnistyi vielä, vielä kun tämän kyseisen päävalmentajan urheilija jäi kaksi kertaa kiinni dopingaineesta hiihtokilpailuissa, niin sitten äh, Nelosen uutiset aikoinaan sai sitten tämmöisen paljastuksen, jossa tätä koko vyyhtiä alettiin ensimmäisen kerran niin kuin kunnolla, siellä vyyhtin sisällä olevan ihmisen toimesta purkamaan. Myöhemmin me tiedetään, että tämä henkilö oli kari Kyrö. Mm. Niin kun se laiva oli silloin 2001 doping skandaalin jälkeen pikkusen kääntynyt, niin tavallaan se oli jo kääntymässä ja sitä kääntymistä ei voinut enää estää. Eli vääjäämättä sieltä oli tulossa lisää Mä tiesin koko ajan, että tähän liittyy hirveän monia ihmisiä, jotka on valehdellut suut ja silmät täyteen. Että Jossain kohtaa se tavallaan se hämähäkin verkko, joka on siihen ympärille kehitetty ja, ja luotu, niin se sieltä rupeaa ne langat niin kuin rispaantumaan ja jonkun henkinen kantti pettää. Joo, eli mä teen katsojille ja kuuntelijoille vielä selväksi sen, että kun te saitte tämän kunnianloukkaus tai herjaustuomion siihen aikaan vuonna 2000, niin her tämän kunnianloukkaustuomion edellytyksenä siis on se, että tästä loukatusta henkilöstä on levitetty valheellista tietoa. Eli silloinhan oikeus ikään kuin tuli siihen lopputulokseen, että sinun tai teidän kertomanne uutinen oli valetta. Ja nyt sitten, jos mä oikein tulkitsen, niin tämä vuoden 2001 hemoheskandaali oli pikku signaali siihen suuntaan, että hetkinen, hetkinen, eipä välttämättä ollutkaan valetta. Joo. Joo. Jo, jo. Ja se oli ensimmäinen semmoinen, niin, niin kuin sanoit, just signaali. Ja ja me, mun oman asianajan kanssa, joka oli mun mukana tässä koko tämän 14-15 vuoden ajan, niin me usein pohdittiin niin kuin sitä, että, että me, oltiin, kohtuullisen tyytyväisiä niin kuin siihen, miten, miten, silloin vuonna 1999 tämä käräjäoikeuden istunto meni. Eli, eli vaikka sua epäillä rikoksesta, niin sulla ei ole sadan niin prosentin todistusvelvollisuutta siitä, että se on totta. Ja me arvioitiin silloin ja jotkut oikeus... Ai hetkinen, anteeksi, mikä ei ole totta? Niin, tavallaan niin kuin tämmöisessä oikeudenkäynnissä, jos me oltiin, niin oikeusoppineet ja oman asianajan kanssa siitä pohdittiin, niin, niin, meidän olisi pitänyt päästä niin kuin noin 98-99 prosenttiin niin. meidän niin kuin todisteluissa. Ja niin kuin teillä siinä on käänteinen todistustakka, niin teidän täytyy joo, todistaa joo, Ja me, kuin päätti, ja me niin. päästiin niin kuin 97. Aa, okay, Eli se oli, se oli tavallaan niin kuin hyvin pienestä kiinni. Niin. Ja, ja sitten hovioikeudessa ehkä onnistuttiin sitten vielä vähän paremmin, paremmin siinä, tai sitten nämä vastapuolen väitteiden absurdiudet, niin kuin saatiin purettua pahimmat siitä päältä pois. Että se oli paljon tolkullisempi oikeuskäsittely, sit se hovioikeuden käsittely. Joo, eli tämä on taas kuuntelijoille, että tämä juridiikka vähän monimutkaista, eli kunnianloukkauksessa syytetty joutuu todistamaan syyttömyytensä tietyllä tavalla, koska, kyllä. koska sen pit, hänen pitää todistaa, että väite, joka on esitetty, on totta. Joo. Ja sillä tavalla, hän Joo. Vapautuu Ja tietysti. sen takia meillä oli sitten sellainen niin kuin, vähintään niin kuin puolen metrin pino, Kaikkea A-nelosta, ihan konkreettisesti, näin paljon sitä kamaa siellä, jolla me yritettiin kertoa, että mitä kaikkea niin kuin näiden meidän väitteiden takana on. Niin. Mutta yksi prosentti jäi puuttumaan. Niin, jäi reasonable doubt. Reasonable doubt jäi, joo, ja siitä kannamme vastuun. Joo. Mä palaan pikkusen vielä journalismiin, eli ta taaksepäin tässä sen verran, että mitkä oli sun mielestä journalistisesti muilta toimittajilta ja medioilta, niin pahimpia ylilyöntejä, mihin törmäsit siinä kuukausia, lähikuukausia aikana? No ehkä pahimpia ylilyöntejä oli ne, että, että muuta ei oikeastaan kysytty missään vaiheessa yhtään mitään, mutta musta kirjoitettiin erilaisia väitteitä hyvin voimakkaasti. Ja, ja tota, se on mun mielestä niin semmoinen ensimmäinen asia, että musta kirjoitettiin asioita, jotka ei ollut totta. Ja multa ei myöskään kukaan kysynyt yhtään mitään. Että niitä puheluita ei vaan sitten niin oikeastaan tullut. Ja, ja sitten ehkä journalistisesti tässä hyvin moni toimittaja lähti niin sanotusti hiihtoliiton kyytiin ihan, ihan kokonaan. Ja uskottiin pelkästään heitä. Ja, ja sitten tavallaan se asenne oli hiihtoliitto myönteinen. Ja, ja, sen kyllä sitten aisti, aisti esimerkiksi siellä käräjäoikeudessa, hyvin voimakkaasti, että, että kaverattiin näiden hiihtoliittolaisten kanssa, joiden kanssa myös siis itse asiassa tämä syyttäjä kaveras hyvin voimakkaasti, mikä oli todella outoa. Että ehkä, ehkä noi oli mun mielestä niin kuin ne pahimmat ää, ylilyönnit. Olisitko sä itse voinut tehdä kunnianloukkauksesta ää, tota tutkintapyyntöjä? M no varmaan, varmaan mä, olisin, mä olisin varmaan voinut ruveta keräämään niitä, mutta... Mutta siinä vaiheessa, kun sä itse myrskyn keskellä, niin mä käytän tällaista sanontaa, että siinä vaiheessa on hirveän tärkeää suojata itseään niin kuin myrskyn sieppaamilta asioilta, ettei ihan kaikki ne kivet osu. Mm. Et, et se ei ollut niin kuin missään vaiheessa niin kuin mun yhtään ensimmäisenäkään ajatuksena, että et nythän nämä niin kuin kertoo musta ihan epätosia asioita, että mun pitäisi niin kuin näistä nyt jos ruveta jotain vasta, vastakanteita tai omia rikosilmoituksia tekemään. Ei, ei se ollut missään vaiheessa edes mun mielessä. Okei, okay, palataan tähän vielä tähän oikeudenkäynteihin. Eli tosiaan ö, kertaan vielä saitte kunnianloukkauksesta herjauksesta tuomion 2000 hovioikeudessa. 2001 paljastui Lahden hemoheskandaali. Ja sitten vuonna 2012 Jari Räsänen, eli tämä varsinainen hiihtäjä, jonka, ö, jonka siis, joka siinä uutisessa väitettiin ostaneen tai paljastettiin ostaneen, tätä kasvuhormonia, niin hän sai lopulta sitten 2012 törkeästä petoksesta tuomion. Hovioikeudessakin meni siis käräjä hovioikeusvaiheiden läpi ja tämä hänen tuomionsa liittyy siihen, että hän valehteli oikeudessa silloin teidän herjausoikeuden käynnissä. Ja hän itse sanoi sitten näiden oikeudenkäyntien jälkeen, hän ensinnäkin sanoi tätä tuomiota paskatuomioksi ja kutsui näitä molempia tuomioistuimia ö, oletustoimistoiksi. Onko hän edelleenkään tunnustanut mitään tekoja? No mun mielestä ei ole. Ei ole. Että hän on, Eino Leino sanoin, hänen uskonsa on hänen totuutensa, että, että hän on pysynyt hyvin tiukasti siinä. Ja mä luulen, että siinä taustalla voi olla myöskin sitten se, että, että jos hän tässä lähtisi nyt jotain tunnustelemaan, niin se voisi avata sitten uudenlaisia, uudenlaisia vahingonkorvaus-YMS-vaateita niin meidän puolelta. Joo. Oli, tämähän meni sillä tavalla vielä tämä oikeusprosessi, että te saitte tosiaan ne sakot ja muuta, sitten 2,4 miljoonaa näitä vahingonkorvaus, vahingonkorvauksia näille loukatuille, ja se korvaussumma sitten kyllä putosi hovioikeudessa, mutta edelleen paljonko siitä jäi korvattavaa? Nyt, nyt, just tässä mä en muista niitä summia, mutta ne oli merkittäviä summia, koska siihen liittyy myös sitten nämä oikeudenkäyntikulut. Joo. Niin nyt sitten vuonna 2012, kun Räsänen sai, ja, ja, siellä oli myös hiihtoliiton johtoja, jotka sai myös törkeästä petoksesta tuomiot, ää, niin olisitteko te voinut, jos te olisitte hakenut tuomion purkua sitä teidän omasta ää, herjaustuomiostanne, ja jos se olisi purettu se tuomio, niin olisiko he joutunut palauttamaan ne korvausrahat, jotka te sitten aikoinaan maksoitte heille? No se, se on hyvä kysymys. Mä en tiedä, olisiko siitä pitänyt käydä sitten uusi vahingonkorvaus tämmöinen siviilikanne. Ei, ei rikospuolen asia, että olisiko se mennyt sitten sivilikanteen puolelta. Me ei lähdetty hakemaan silloin sitä tuomion purkua, koska se olisi pitänyt hakea korkeimmasta oikeudesta, ja siinä kuluriski olisi ollut henkilökohtainen. Mm. Ja, ja koska kyseessä oli näin laaja, mittava asia, niin siihen olisi vaadittu niin kuin merkittävää juridista panostusta, niin se olisi tullut erittäin kalliiksi. Ja, ja sitten toisaalta myöskään sitten lopputulos. Vaikkakin me tiedettiin, että mitä, mitä tässä oli nyt sitten paljastettu, niin, niin lopputulos olisi voinut olla joku ihan muu. Ja silloin me ajateltiin, että se laiva oli kokonaan kääntynyt. Ja, ja se oli se riittävä totuus, mikä me saatiin silloin niin kuin itsellemme. Tai se riittävä oikeus itse asiassa on oikeampi sana. Eli me saatiin se oikeus. Oikeus toteutui. Ja, ja ikään kuin pahikset tämän tarinan pahikset paljastuivat ja he jäävät kiinni ja he saivat siitä tuomionsa. Ja, ja sitten jos, se o, jos tuomion purku olisi lähdetty hakemaan ja se olisi saatu, niin voi olla, että siinä tapauksessa myös sitten ää, tuomioistuimeen olisi voinut kohdistua jonkinlaisia vahingonkorvausvaatimuksia ja sitten tietenkin näihin tuomittuihin. Paljonko tämä on tullut maksamaan sulle? Rahaa? Ra no kyllä, kyl minulla on tähän niin mennyt tuhansia euroja rahaa, tuhansia markkoja ja tuhansia euroja. Ja, ja sitten kun tällaisiin oikeudenkäynteihin joudutaan, niin tietenkin työnantaja vastaa, vakuutusyhtiöt vastaa ja mulla oli sitten vielä turvana liiton oma oikeusturvavakuutus, josta sitten, josta sitten mulle korvattiin, korvattiin näitä kustannuksia ja sitten näissä tuomioissa on tietenkin aina ne omat sakot ja ne omat omavastuut, että kyllä, kyllä niihin on niin kuin mennyt merkittäviä merkittäviä summia rahaa. Niin. Nythän muuten tämä sun keissi on tapahtunut aikaisemmin, mutta nythän tuli oikeudesta uusi linjaus liittyen näihin oikeudenkäynti siihen, että työnantaja maksaa oikeudenkäyntikuluja. Ja sehän linjattiin nyt niin, että se on tälle tai syytetylle epäilylle niin tota, veronalaista tuloa ja siitä tulee mm -hmm. veroseuraamuksia myös. Joo, saa, isketään saatellaan. sitten vielä lyötyä yhden kerran <laughs> jo, oikein kyllä, niin kuin kyllä. kunnolla, että tässä sulle vielä muutaman kympitonin mätkyt tähän päälle, <laughs> kyllä. sakkoja ja muiden lisäksi. Hesarihan to, tosin on sanonut maksavansa myös ne verot sitten. Kyllä. Pois. Mutta kyllä. Sekin, on, sekin on veronalaista tuloa, että siitäkin joutuu maksamaan. Ja joo. käsityksen mukaan tätä on kyseenalaistettu aika voimakkaasti. Joo. Että... mutta se vaatii siis lainmuutoksen, että tämä on nyt korkeimman oikeuden linjaus ja, joo, ja se, se pätee kaikkiin. Kyllä. Joo, miten paljon sä oot katkeroitunut tuosta? Mä mietin siis sitä, että, että kun kuitenkin tilanne oli se, niin kuin nyt tiedetään, että se mitä kerroit oli totta, lähestulkoon kukaan ei siihen uskonut, kaikki omat käänsi selkänsä, menetit työsi, jouduit terapiaan, avioliitto kariutui, maksoi tuhansia euroja, aikaa kulu lukematon määrä tunteja ja ka kaikki tämä. Niin vaikka kuinka idealistinen ja ylvästi sanoisi, että katkeroituminen ei kannata ja niin poispäin, niin mun on mahdoton uskoa sitä. että katkeroiduitko? No, tiedätkö, kun mä heti alussa päätin, että mä en anna näiden hiihtopöllöjen tuhota mun elämää. Mm. Että on kyse kuitenkin vaan hiihtämisestä. Ja, ja niin kuin joku sanoi, että muovipaloilla lumen päällä liukumisesta, niin en mä ole katkera. Mä, mä ihan oikeasti aidosti voin todeta sen, että tämä on ollut mun elämää. Tämä on ollut mun työelämän yksi iso, iso tällainen tapaus, joka kesti hirveän kauan. Mutta mä heti alussa saakka, alusta saakka mä päätin, että, että en kiroile nyt tässä. Että mm. et hit, hitsiviekö Että mä en anna näiden ihmisten pilata mun elämää. Että on kyse minun elämästä, jota minä elän niiden ihmisten kanssa, jotka on mulle tärkeitä. Ja ei tämä ole niin kuin mun elämän mittakaavassa sellainen asia, että mä tämän takia niin kuin katkeroituisin. Mä kannan vastuun siitä, minkä mä oon tehnyt, ja mä kannan sen pystypäin ja ylpeänä, ja, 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 ja näin, mutta en mä, mä en halua niin menettää sitä mun elämän uskoa. Ja, ja sitä elämän halua ja niitä kaikki hyviä asioita, mitä mulla on elämässä, niin tällaisen ja tällaisten tyyppien takia. Mutta eikö se ollut aika lähellä kuitenkin? No, oli se kyllä ihan lähellä, mutta ehkä siinä on sitten se, että mä käsittelin nämä asiat. Et mä oon aina ollut hyvin avoin ja ikään kuin hyvin läpinäkyvä ja helposti lähestyttävä. Ja mä kävin, kävin näitä asioita sen terapeutin kanssa läpi ja varmasti välillä olin oli niin kuin tämmöisen kovan stressin aiheuttamassa masennustilassakin, että miten tästä päästään ulos. Mutta mä aina tiesin, että jonain päivänä tämä asia tulee selviämään. Että mun pitää vaan olla sitkeä ja kärsivällinen sen suhteen, että, että se totuus tulee vielä ilmi. Mä uskoin siihen kuin kiveen. Mm. Ja, ja se, en, en mä halua olla mikään marttyyri. Toki mä olin tietyllä tavalla tässä uhri myöskin. Mutta en mä, ei minulla mitään tarvetta uhriutua, eikä mulla ole mitään tarvetta edelleenkään katkeroitua. Että kyllä, mä niin yritän löytää tästä elämästä aika paljon merkityksellisempikin asioita kuin tämä. Mutta mietit kuitenkin elämäsi lopettamistakin jossain vaiheessa. Joo, niin? joo, joo, kyllä, ne paineet oli jossain vaiheessa hirvittävän kovat. Ö, erityisesti siinä kohtaa kohtaa, kun sitten avioliittokin karjuutuu ja on, on, kaksi pientä lasta ja oma toimeentulo niin kuin miettii, että miten, miten, tästä pärjätään. Mä olin silloin vapaa toimittaja ja yrittäjä. Niin kyllä mä ajattelen niin, että meidän elämään kuuluu myös niitä synkkiä hetkiä ja, ja on ylämäkiä ja alamäkiä ja, ja, siihen kohtaan mulle sattui kyllä semmoinen aika vakavakin kuoppa. Ja mä oon tosi kiitollinen itselleni siitä, että mä selvisin siitä kuopasta ja myöskin mä oon kiitollinen muentiselle aviopuolisolle siitä, että hän näki, että kun mä, kun mä lähdin sille omalle pikkutyöreissulleni niin kohti Tampereetta, että nyt kaikki ei ole kunnossa ja hän ajoi mun perässä. Ahaa, hän ajoi sen sun, mm. tätä mä en tiennytkään, joo. joo jo. Koko sen matkan vai? No hän tuli siellä, mä lähdin aikaisemmin kun hän lähti ja hän hoiti, muistaakseni lapset sitten hoitoa, niin niin hän ajoi sinne mun perässä ja, ja sitten soitti mulle, kun mulla oli oma, oma tapaaminen haastattelu ohi, että tuu tänne nähän tässä, että et ehkä hän niinku vaistosi sen, että toi on nyt aika synkissä vesissä. Okei. Okay. Ja eikä mulla sitten oikeasti, niin kuin kyllä mä siinä niinku vaikka, voi, hän voi miettiä tosi synkkiä asioita ja uida hyvin synkissä vesissä, mutta Tavallaan sitten se lopullinen ajatus siitä, että onko valmis oikeasti tekemään sen päätöksen, niin, niin kuin tässä tapauksessa, että ajanko päin kallioautolla, niin se vaatii sitten vielä sen lisäsynkkyyden. Ja, ja siinä kohtaa mä sain sitten itseni kiinni, onneksi. Oliko tämä pahin hetki, minkä pystyt muistamaan sieltä? No se on kyllä yksi, se On yksittäinen pahin hetki, koska se kesti kuitenkin sen matkan täältä pääkaupunkiseudulta Tampereelle. Niin siinä on aika monta tuntia aikaa synkistellä ja, ja tavallaan miettiä sitä, että ei vitsi, tästä ei tule kyllä yhtään mitään. Että, et en meinaa millään jaksaa. Ja mä tiesin silti kuitenkin, että kyllä mä silti jaksan, mutta mun pitää nyt vaan tänne kuopan yli päästä. Vaikka mä en silti millään meinannut jaksaa. Niin. <coughs> Miten se oli? Kukas sanoi sen viisauden, että jos se millään meinaa jaksaa, niin sitä pitää vielä vaan jaksaa. Niin, Me pitää joo, vähän kun... niin kuin otsanahkaa rypistellen <coughs> ja. sitten päästä eteenpäin. Se mutta... ei ollut Matti Nykänen, mutta joku vastaa. Joo, kyllä. Äh, joo. Tässähän nykyisin käydään keskustelua tota maalittamisesta ja känselöinnistä ja kaikesta. Tästä näin, mitä tuo somessa tapahtuu. Mitä sä ajattelet, kun seuraat sitä keskustelua? No oikeastaan mä ajattelen sillä tavalla, että tämä oli varmasti niin kuin tämmöinen Kivikaudella, niin kuin nyt kun mä ajatellaan, että siitä on, siitä on kuitenkin jo reippaasti yli 20 vuotta aikaa, että tämä oli varmaan tämmöinen kivikautinen maalituksen ja känseloinnin ensimmäinen, tai ei välttämättä siis ensimmäinen, onhan toimittajia ja kivitetty, kivitetty kautta aikain, mutta tota, tämä oli varmaan niin kuin yksi sellainen niin kuin esihistoriallinen yksi ilmiö. Eli, eli jouduin täydellisen maalituksen ja sitten känselöinnin kohteeksi. Niin, mutta ajattelen, että mittasuhteet, että kun joku jossain Twitterissä sanoi jostain toisesta vähän rumasti, niin siellä tätä kutsutaan maalittamiseksi ja känselöinnikseksi. Tässä on pikkusen tämän mittasuhteen kanssa äh, tuommoista. Tämä oli sitten semmoinen vähän äh, isompi maalitus. <laughs> Joo, kyllä. Sä et tosiaan lähteitä paljastanut edelleenkään. Tuleeko ne joskus julkisiksi? No ei ne ainakaan mun kautta tule, että että tietenkin jokainen voi tehdä oman päätöksensä sitten, että haluuko kertoa oman tarinansa, mutta mä oon päättänyt, että mä vien nämä ihan hamaa hautaan saakka mukana. Joo, koska mä muistan, että Mäntyniemen pesäjakaissa, siellähän, siellä tuota tehtiin jotakin, ää, pitkän ajan, yli 30 vuoden takaisista jutuista sitten nyt, muistaakseni nämä lähteet oli jo kuolleita, eli sen takia, että ajatteli tämä lähdesuojan pitänyt henkilö, että hän voi paljastaa se, mutta sä että et siinä vaikka he kuolisivat, hän mä tiedän, vaikka olisi kuollutkin, en, en osaa sanoa, mutta että... En mä oikeastaan joo. ole sitä edes ajatellut. Joo, okei. Okay. Sä, pidä, sä pidät sen koko ajan. Tota, ö, mä kysyn vielä, vielä tuosta... Sun duuneista, eli sä sanoit silloin, että sä niin kuin STTltä menit sinne jonnekin uuteen yritykseen, nythän sä oot rakennuslehdessä duunissa. Jo. Ootko ollut toimittajana kuitenkin koko tämän ajan? Joo. Uh, jo. Eli on. se ei sun sinänsä työ, työelämää suistanut raiteiltaan sitten kuitenkaan? Niin, mua, se mut, niin, se suisti mut niin tästä urheilutoimittamisesta aika, aika pitkälti pois. Joo. Ja, ja sitten oli muutamia yrityksiä vielä ja toiveita, että voisin sinne palata, mutta se ei onnistunut, koska mä olin edelleen tämmöinen on kraatta Urheilu, urheilupuolella. Toki sain sitten tehdä jotain urheiluun liittyviä asioita. Ö, olin muun mm. muassa tanssiurheilussa EM-kisojen viestintäpäällikkö ja sitten ampumaurheilun MM-kilpailussa viestintäpäällikkö. Et mä pääsin niinku takaisin sinne, mitä mä rakastin, Ö, siihen tunnelmaan ja ilmapiiriin ja, ja niiden kivojen ihmisten pariin, jotka edelleen luotti muhun, ainakin näissä liitoissa. Ja, ja tota, ja sitten vuonna 2001 lopussa, okay, joo 2001 lopussa, joo, mä perustin, peru, perustin sitten oman yrityksen, mä rupesin vapaaksi toimittajaksi ja yrittäjäksi. Ja, ja, siitä lähtien oikeastaan sitten mä oonkin kirjoittanut kiinteistö- ja rakennusalasta. Eli, eli mä syöksyin sitten täältä niin yleisjournalismista, urheilujournalismista kokonaan ihan uudelle erikoisalalle. Ja nyt mä oon ollut sitten siitä lähtien siellä. Ja rakennuslehdessäkin on reippaasti yli kymmenen vuotta. Mm. Sä tuossa aikaisemmin, että sä et ollut missään tekemisissä näiden sun kollegoiden kanssa. Jari Räsänen ei ole ollut sun. Yht... Onko ei. hän ollut yhteydessä? Ei. ei. Oletko ollut missään yhteydessä? Kertaakaan. En. Tämä koko prosessin aikana. Tietysti en. oikeudessa olet nähnyt hänet. Oikeudessa on nähnyt hänet ja tähän liittyykin aika hauska muisto siitä, että hän oikeudessa väitti, että, että mä olisin soittanut hänelle jossain vaiheessa tämän uutisen julkaisemisen jälkeen. Ja se on ilmeisesti ihan tämmöinen tosi voimakas valemuisto, koska en ole hänelle todellakaan soittanut kuin sen yhden kerran, kun tätä uutista sitten tein. Eikö se käynyt puhelutiedoista ilmi myös sitten oikeudessa? Joo. Joo. Jo, jo. Eli, eli siinä pystyttiin heti näyttämään toteen, että se ei pidä paikkaansa, mitä hän väittää. Joo, jo, Joo. kyllä. Okei, okay, mutta sä oot ollut siis tekemisissä sun kollegoiden kanssa, et näiden asianosaisten kanssa oikeastaan, jotka tähän liittyy. Oletko sä menettänyt sun ystävyyssuhteita, siis henkilökohtaisen puolen ystävy ystävyyssuhteita tämän kaiken takia? No kyllä, mä oon jonkun verran menettänyt tietenkin hyviä työkavereita. On menettänyt ja nyt jotkut heistä ovat ikään kuin palanneet takaisin tämän kirjan julkistamisen yhteydessä. Ja, ja tota, Mä menetin aika paljon niin kuin kivoja kavereita nimenomaan tuolta urheilumaailman puolelta. Ja, ja Se oli tietenkin myös vähän hämmentävääkin, mutta sitten mulla on niin kuin aika pieni se omien todella tärkeiden ystävien joukko, niin sieltä on kyllä aika moni pysynyt ihan koko ajan mukana. Okei, kukaan ei ole tullut pyytämään sulta anteeksi myöskään näitä no tät, tapahtumia. Näitä tapahtumia on pyytänyt anteeksi sitten näiden oikeudenkäyntien jälkeen, niin esim, oikeastaan niin kuin yksi aito anteeksipyyntö, joka tuli sitten päätoimittajan välityksellä, eli, eli Matti Louekoski, entinen, entinen oikeusministeri ja Suomen pankin johtaja, johtokuntaan kuuluva, kuuluva tota, ministeri pyysi anteeksi päätoimittajan välityksellä multa. Ja, ja, sitten Urheilutoimittajien liiton varapuheenjohtaja Esko Hatunen pyys multa anteeksi sitten näitä Urheilutoimittajien liiton tapahtumia silloin 90-luvun lopulla. Eli, eli mullehan tapahtui tämmöinen Urheilutoimittajien liitosta erottaminen hiljaisesti. Eli, eli mä olin Urheilutoimittajien liiton jäsen ja sitten yhtäkkiä mulle kerrottiin, että et sä ole enää jäsen. Tosin ei mulle sitten enää lähetetty mitään jäsenmaksukaavakkeita eikä muitakaan. Eli siellä tehtiin tämmöinen hiljainen erottaminen. Joo, eli nämä kaksi ihmistä on pyytänyt anteeksi. Joo, siinä kyllä, ne on. Siinä ne on. Joo. Tähän tietyllä tavalla kuitenkin kaikesta huolimatta on jokaisen toimittajan unelma, ainakin tutkivan toimittajan unelmat pystyy paljastamaan tuon scoopin, ja siitä tulee tuollainen jatko jatkokäsittely, oikeudenkäynti ja kaikki, mitä nyt ikinä siihen liittyykään. Onko sulla sen jälkeen ollut sun, kun sä tehnyt kuitenkin toimittajan töitä koko ajan, niin vastaava, mitään lähelläkään tämmöistä vastaavaa Skuuppia, no, no, ei, no ei, varmaan ihan tässä, ei, varmaan ihan tässä, mittakaavassa, mutta, mutta toki, toki mä kirjoitan joka päivä, mm. joka päivä tällaisia omasta mielestään tärkeitä uutisia, jotka liittyy sitten talouselämään tai yhteiskuntaan tai rakennettuun ympäristöön, kiinteistörakennusalaan. Nyt viime kuukausina ikävä kyllä aika moni niistä uutisista on ollut konkursseihin liittyvää, Että viimeksi kirjoitin just Jukkatalon konkurssiin konkurssipesän selvityksistä, että missä tilanteessa siellä ollaan ja, ja, tehdään tämmöinen erityistarkastus yhtiöiden operaatioista ennen konkurssihakemuksen jättämistä. Eli kyllä tässä on ollut niin kuin monenlaisia ihan tärkeitä, merkittäviä uutisia kiinteistö- ja rakennusalalla ja sitten sellaisia, jotka liittyy, liittyy, nimenomaan vaikka rakentamisen laatuun tai, tai talotekniikkaan tai tällaiseen, että mm. siellä niitä löytyy varmaan tuhansittain. Oletko ollut suuren jornistipalkinnon saajahdokkana koskaan? En ole ollut. <laughs> Se on aika erikoista. <laughs> Se on aika erikoista. Sitä, sitähän nyt sitten jotkut tahot ovat esittäneet tässä näin. On, on, puhuttu tiedon julkistamisen valtiopalkinnosta ja journalistipalkinnosta ja vaikka ja mistä. Että mä, mä, katselen täältä sivurajoilta sitä keskustelua ja, ja Totta kai mä otan kauhean lämpimästi ja hyvilläni vastaan tämän kaiken runsaan positiivisen palautteen, joka tästä paljastuskirjasta on tullut mulle. Kyllä jokainen palaute, joka on, siis mulla on ehkä tullut kaksi negatiivista palautetta satojen, satojen positiivisten palautteiden joukossa, niin kyllä jokainen niistä palautteista on balsamia mun haavoille. Että, että vaikka ne haavat on arpeutunut jo ajat sitten, niin Kyllä tämä tuntuu niin kuin todella hyvältä, että et Suomesta löytyy. Suomalaiset on kauhean mukavia siinä suhteessa, että et nyt, nyt saa niin kuin, ihmiset antaa ihan valtavan kivaa palautetta mulle, ja se tuntuu hyvältä. Hyvä. Kiitoksia vierailusta Johanna Aatsalo täällä. Kiitos.